Moikka. Olin täällä Turun kaupungin teatterissa katsomassa ja kuuntelemassa musikaali Hiljaiset sillat. No nyt olen täällä Kupittaa rautatieasemalla odottamassa junaa kotiin. Eli sen takia täällä on vähän taustamusiikkia, mutta ajattelin, että kokeile, onnistuuko tämä video. Siis vau ja vau. Siis Maria Ylipään ääni ja Joonas Saaren ääni sopivat niin hirveän hienosti yhteen. Ja tämä oli jotenkin niin kaunis tarina. Kaunis ja niin liikuttava. Mun täytyy myöntää, että mulla meni taas tänään kylmät väreet pitkin selkää. Mut sit ihastuksesta, kun Maria Ylipää laulaa niin kauniisti heti, kun Maria Ylipää tuli lavalle tai seisoi jo siellä lavalla. Ja sitten kun valot tuli sen väliverhon takaa, että hänen hahmonsa näkyi ja lähestyi. Ja siinä vello se videotaide meri siinä silmien edessä. Ja kuinka kauniisti nykyisellä videotaideella saa tehtyä eri maisemia ja kuvattua ihmisen eli Franceskan muuttua Napolista sinne Iovan pelloille, maissipelloille ja sinne taloon ja kuinka rakennetaan perhettä ja tyttö ja poika kasvavat ja kuinka sitten käy, kun mies lähtee lasten kanssa karjanäyttelyyn viemään Sonnia näytille ja valokuvaaja eksyy sitten pihaan. Mutta tämä elokuvatarinahan on Meryl Streepin ja Clint Eastwoodin kautta monille meistä tuttu. Ja kappaleet kaikki oli kauniita ja tytön ja pojan rooli jäi vähän silleen niin kuin ulkoiseksi, että oikeastaan mä en niin paljon kiinnittänyt paljon mihinkään hahmoihin. No totta kai se naapurin rouva, joka vähän oli kiinnostunut, että oliko se Robert Kincaidin auto nyt siellä takapihalla koko yön vai ei, ja oliko se sen rouvan vuoteessa vai ei, ja jutteli siitä sen herransa kanssa, mutta tämä teki vaikutuksen. Ja toivon, että tämä musikaali saa koko yleisönsä. Ja nyt tänään ainakin oli aivan täynnä katsomo. Ja mun mielestä, siis mä olin siinä tokapuolella, mä toki tiesin, että miten siinä tulee käymään. Mutta kyllä mulla nenäliinan tarve tuli ja herkisti tämä musikaali. Ennen kaikkea mä niin kun ihailen niin suunnattomasti Maria Ylipään ääntä. Ja vaikka ihan eka biisissä mä olin kuulevinaan jotain Pauli Hanhiniemen ääntä, mutta sitten kun hän lauloi Joonas Saari useamman biisin, niin ei siinä kyllä paljon ollut. Ja sitten se aviomies, se Bobkin lauleli muutamaa biisiä ja sitten siinä oli vähän karjanäyttelystä. Että siinä oli vähän tämmöistä countrymusahenkeä, mutta ne jäi aika niin kuin se toisenlaisiksi osuuksissa. Ja sitten tämä koko toinen puoliaika oli hirveän hyvä. Et suosittelen jälleen kerran. Kulttuurikuldur täällä. Moikka!